Tiistaita vaan kaikille. Ollut tuossa koko päivän tuolla liikenteessä ja näin, niin ajattelin, että täytyykö tässä tälle päivälle jotain syödäkin. Niin testataan tämmönen HK:n uutuus. Kebab ja riisi. Kebablastuja, mausteista, tomaattikastiketta ja basmatiriisiä. Mulla on ollut tämä jo tuolla jääkaapissa aika pitkään, että ostin tämän tuolta Rusko City Marketista jo joku aika sitten, mutta tässä on tänään vasta tuo viimeinen käyttöpäivä, niin syyän tämä nyt pois sitten. Tuossa on nuo ainesosat. Kebablastua 15%, joka on suomalaista naudanlihaa 83%. Tuossa on nyt lukee nuo ainesosat sitten. Ja tuossa on ravintoarvot. Tämä on tosiaan puolen kilon rasia ja tämä taas maksaa, oliko tämä 3 euroa, taisi olla tarjouksessa tai jotain semmoista. Mutta minä vapaan tämän mikron, niin testataan sitten. Siinäpä se nyt sitten on, tuon näköinen annos, laitoin siihen muutama kurkkuviipaleen ja näin, täytyy kyllä sanoa, että ei tämä nyt mikään kovin kummosen näköinen annos ole, että mutta niin, jotain tosiaan tuommoista tomaattikastiketta tässä on ja jotain kebab-lihaa sitten ja riisiä ja näin, niin maistellaanpa siitä ensin. Otetaan riisihomma ja kastiketta vähän. Tuo lihaa tuosta. No, ei näin. Ensimaistelullani. Ei tämä nyt mahdottoman huonon makuusta kuitenkaan ole, että tämä on yllättävänkin hyvää. Hyvän makuusta, että kastike tosiaan on tuommoista tomaattikastiketta ihan, että tätä lihaa on ihan yllättävän hyvän makuusta. Loppujen lopuksi, että tämmöiseksi valmisannokseksi, niin tuo kastike meni tosi kuumaksi. No. Tämä oli tosiaan, olisi ollut 299 tarjouksessa. Tai jotain semmoista. En nyt tarkkaan muista sitä aikaa, kun on tämän ostanut. Joo. Tuo riisikin on ihan kohtuu hyvän makusta. Annut vaan, että se menee tuossa lämmittäessä, niin menee aika kuivaksi tuo riisi. En viittinyt ihan sotkeen näitä täysin sekaasi, että halusin pitää nämä tälle erillään. Joo. Tämä oli tosiaan HK valmistama, tai sanottaisiko, että HK on sylttytehtaalta. Tässähän on niin kuin tuo riisin osuus on huomattava tähän annoskokoon, että puolen kilon rasia, niin suurin osahan tästä on tätä riisiä. Tämä on yllättävän hyvän makuinen. Tämä tosiaan on, ja hinta ehkä vähän turhan kovaa tämmöiselle annokselle, mutta yllättävän hyvän makuinen. Tämä kastike ei ole mitenkään tulinen tässä. Mukavasti on makua ja lihakin on ihan ok makusta. Makusta ja näin. Mutta niin, tälle jos
antaisi arvosanaa, niin tämä on semmoinen kolme kautta viisi arvosanaksi tälle ja näin. Ihan mukava makuun. Makuun ihan tällainen. Mutta niin, ei nyt tällä kertaa tämä ihmeempiä höpinöitä tähän. Ja tässä on taas yksi päivä pikkuhiljaa ohitse ja ei nyt fiilis vieläkään kehuttavaa ole, mutta eiköhän se tästä pikkuhiljaa sitten, että mutta tälle tosiaan 3/5. Palaamme asiaan, kun aihetta ilmenee. Nämä kuvat ja nämä tunnelmat. Se on moro.